Pienen taka-ajon päätteeksi päädymme Snowpoint Cityn lähellä olevalle järvelle. Sulla ei ole enää mitään paikkaa minne juosta. Mitä jos kertoisit, mitä oikein teet täällä? Mikä on noin hauskaa? Katsoessani järvelle huomaan siellä jotakin. 3 Team Glorin jäsentä näyttäisi olevan jonkin Pokemonin kimpussa. En ole nähnyt tuollaista yksilöä aiemmin. Hetkinen. Tämä näyttää tutulta siitä maalauksesta. Onko tuo Juxi? Minun on pakko mennä auttamaan sitä. Älä turhaan vaivaudu. On jo liian myöhäistä. Miva, mitä teet täällä? Olen täällä katsomassa, kuinka suunnitelmani oikein toteutuu. Tämä on viimeinen tehtävä ennen kohokohtaa. Mitä sinä oikein tarkoitat? Selitä! Lyhyesti sanottuna, kaikki tulevat muistamaan Team Glorin. Minä. Team Glorin johtaja. Aion pitää siitä huolen. Team Glorin johtaja? Sinä siis olet tämän kaiken takana. Mutta miksi kerrot tästä minulle? Kai ymmärrät, että paljaset juuri itsesi ja voin pysäyttää sinut. Luuletko sen oikeasti olevan niin helppoa? Katsos, olen suunnitellut kaiken erittäin tarkkaan. Vaikka sinä oletkin muutamia kertoja laittanut kapuloita rattaisiin, olemme silti onnistuneet tähän asti erittäin hyvin kaikissa operaatioissamme. Museon ryöstäminen, tuulivoimalan energian varastointi, kartanon Pokemonien nappaaminen ja jopa sinun johdattaminen tänne oli suunniteltu juttu. Halusin nimittäin näyttää sinulle konkreettisesti, mihin oikein pystymme. Haluan näyttää, ettei meitä voida pysäyttää. Crusher, Viivi ja Zack ovat kaikki tällä hetkellä Mespritin ja Asofin kimpussa. Ja kuten huomaat itsekin, kohta myös Juxi on tainnutettu kätyreiden ylivoiman avulla. Jos kerran onnistumme voittamaan jopa 3 uskomatonta Pokemonia, mitä mahdollisuuksia oikein luulet itselläsi olevan? Mutta eihän minun sitä yksin tarvitse tehdä. Voin käydä varoittamassa viranomaisia sinusta. Mitä ajattelit oikein kertoa heille? Kai ymmärrät, ettei kukaan ikinä uskoisi sinua. Kuten mainitsin aiemmin, olen auttanut koko Sinouhia erittäin paljon rahallisesti. Miksi minun kaltaiseni, mukava hyväntekijä, haluaisi tehdä mitään pahaa? Jubilife TV:n avustus pitää minut julkisuuden henkilöiden suosiossa ja museon rahallinen avustus antoi minulle hyvän tavan päästä pois epäiltyjen listalta. Kuka osaisi epäillä, että henkilö, joka on auttanut heitä niin paljon, olisi siellä tapahtuvan rikoksen takana? Kuuletko tuon? Viimeinen järven suojelija on päihitetty. Pian loppuhuipennus on käsillä. Voin suorastaan maistaa makean voittomme. Mutta ennen sitä, kuunteles muksu. Kun katson sinua silmiin, näen epätoivon, mutta samalla sieltä pilkistää jokin. Ja se jokin on tahto taistella. Haluan antaa sinulle ainutlaatuisen tilaisuuden. Annan sinulle mahdollisuuden vierailla päämajassamme ja kuulla suunnitelmani tämän maailman varalle. Saat olla ensimmäinen ulkopuolinen, joka saa tietää tämän kaiken tarkoituksen. Old Chateau. Se on meidän päämajamme. Olemme siellä vielä jonkin aikaa ennen kuin lähdemme toteuttamaan maailmaa mullistavaa suunnitelmaamme. Tule sinne, jos haluat kuulla asiasta tarkemmin. Kätyrit, lähdetään. En voi uskoa tätä. Hän on Team Glorin johtaja. Hän on ottanut kaiken huomioon. Tai no, lähes kaiken. Hän ei tiedäkään, kuinka paljon tahdonvoimaa minulta löytyy. Tilanne voi vaikuttaa toivottomalta, mutta en voi todellakaan vain odottaa, mitä tulee tapahtumaan. Minun on pakko lähteä heidän piilopaikkaansa, vaikka se olisi viimeinen tekoni. Uskomatonta. Rikollisten piilopaikka on oikeasti näin näkyvällä paikalla. Kyseessä on ainakin fiksu valinta. Kukaan paikallinen ei uskaltaisi tulla tänne muutenkaan kaikkien huhujen takia. Lisätään vielä nuo varoituskyltit mukaan ja kukaan ei varmasti tule tänne ilman hyvää syytä. Minulla sattuu kumminkin sellainen tällä hetkellä olemaan.
Astuessani sisään olen todella yllättynyt näkemästäni. Tämä paikkahan näyttää erittäin hienostuneelta. En uskonut rikollisjengin välittävän näin paljon piilopaikkansa kunnosta. Saapumisestani huolimatta vaikuttaa siltä, että nämä 10 jäsenet ympärilläni näyttävät ottavan tilanteen erittäin rennosti. He kai antavat minun olla rauhassa siksi, koska heidän pomonsa kutsui minut tänne. Oviaukon edessä näyttäisi olevan pari jäsentä vahdissa. Astuessani eteenpäin kaksiko pysäyttää minut. Pian he nyökkäävät ja antavat minulle luvan jatkaa pidemmälle. Astuessani oviaukolle huomaan pitkät, alaspäin vievät portaat. Täällä on varmasti ollut ennen jonkinlainen huone, mutta ilmeisesti täällä todellakin on tehty jonkinlaista remonttia. Ne kyltit tuolla ulkopuolella eivät siis olleetkaan täyttä rekvisiittaa. Eikä auta muu kuin mennä alaspäin ja selvittää, mitä täällä oikein suunnitellaan. Päästessäni portaat alas, olen saapunut jonkinlaiseen kokoushuoneeseen. Täällä siis Team Glory on suunnitellut rikoksiaan kaiken aikaa. Mutta missä Miva on? Tai ylipäätänsä kukaan johtoportaasta? Huone on nimittäin täysin tyhjä. Jonkin ajan kuluttua näen huoneen takaseinän aukeavan ja sieltä paljastuu käytävä. Tervehdys. Sinä tosiaan siis saavuit paikalle. Hienoa. Tule. Mennään katsomaan työmme tuloksia. Saat tietää, mitä me oikein haluamme saavuttaa. Pyydän vierailijoita olemaan hiljaa kierroksen aikana. Kuvia ei saa ottaa ja mihinkään ei saa koskea. Jos kierroksen lopulla jää aikaa, voin vastata muutamiin kysymyksiin. Suoraan sanoen, en kyllä usko, että niin tulee tapahtumaan. Saavumme aivan ensimmäisenä museosta varastettujen näyteesineiden luokse. Siinä ne ovat, museosta ryöstetyt esineet. Syy näiden ryöstämiseen on erittäin yksinkertainen. Hyökkäämällä museoon, jota olen itse avustanut, sain ihmiset etsimään syyllistä Team Gloryn toimiin aivan muualta. Eihän kukaan osaa epäillä sellaista ihmistä rikoksesta, joka vaikuttaa hänen omaan investointiinsa negatiivisella tavalla. Olisi mahtavaa nähdä museon työntekijöiden reaktio siihen, että heidän suuri avustajansa aiheutti tämän kaiken. Tätä ei olisi tarvinnut tehdä, jos se pahuksen nainen ei olisi alkanut epäilemään minua. No, parempi pelata varman päälle. Astuessamme seuraavaan huoneeseen näen jotain kamalaa. Useita vangittuja pokemoneja. Osa on pyörtynyt, kun taas osa katsoo meitä kahta erittäin pelokkaan näköisenä. Viivi teki erittäin hyvää työtä. Hän sai meille kartanon läheisyydestä erittäin monta testikohdetta. Ruoho- ja ytökkäpokemonien pitäisi olla onnellisia. Ne ovat nimittäin ainoat tyypitykset, joita hän ei suostunut nappaamaan oman arvomaailmansa takia. Halusimme tutkia, millä lailla voisimme hallita pokemoneja. Testasimme monia erilaisia laitteita ja tekniikoita, mutta mikään ei näyttänyt onnistuvan. Jotkin testit eivät toimineet ollenkaan, kun taas toiset vaikuttivat vain aiheuttavan suurta tuskaa pokemoneille. Yrityksemme eivät siis tuottaneet toivottuja tuloksia. Kumminkin saimme tietää, että Team Galactic oli aikoinaan keksinyt, kuinka jopa legendaarisen Pokemonin voi saada valtaansa. Niinpä lähetin Zackin noutamaan heidän johtajansa Cyruksen vanhan tietokoneen. Tekee oikein pahaa olla tässä huoneessa. Tuntuu niin kamalalta tietää, että Team Glory on satuttanut näitä Pokemoneja niin pahasti. Aion kyllä vapauttaa ne, kun saan siihen tilaisuuden. Seuraava huone on kierroksen viimeinen. Pyydän sinulta kärsivällisyyttä. Tämä kaikki tulee todellakin olemaan sen arvoista. Tämä se on kaikkien suunnitelmiemme kulmakivi. Katso ja ihaile. Tiedätkö ilmaisun? Imitaatio on vilpittömin imartelun muoto. Haluaisin tietysti kehuskella, että keksimme tämän kaiken täysin itse, mutta on pakko myöntää, että Team Galactic teki tästä paljon helpompaa meille. Silloin kun he yrittävät toteuttaa omaa suunnitelmaansa, he keksivät esineen nimeltään Punainen ketju. He loivat sen järvitrion kristallien avulla ja aikoivat käyttää kyseistä esinettä luodakseen uuden maailman. Zackin varastamalta koneelta löytyi suunnitelmat tämän ketjun rakentamiseen.
testailimme kauan ja hartaasti. Onnistuimme lopulta luomaan oman versiomme samasta esineestä ilman niiden 3 Pokemonin käyttöä. Onnistuimme luomaan synteettisen punaisen ketjun. Cyrus melkein onnistui tavoitteessaan, mutta karkuun päässyt Järvitrio tuli häiritsemään hänen suunnitelmiaan ja tuhosi ketjun. Tämän takia halusin tuon kolmikon pois tieltäni. Myös Sinnohin mestari oli paikalla todistamassa tilannetta. Hän kukisti Cyruksen ja sai hänet vastaamaan teoistaan. On pakko kyllä myöntää, Cynthia on mielettömän voimakas kouluttaja. Mitä? Onko Cynthia Sinnohin mestari? Minähän sanoin, kysymykset jätetään vasta kierroksen loppuun. Toisaalta, jos tämä tieto on sinulle uutta, voin hyvinkin ymmärtää reaktiosi. Sitä paitsi, me olemme viimeisessä huoneessa, joten annan tuon lipsua. Kumminkin, et ole vielä kuullut, mitä aiomme oikein tehdä tällä ketjulla. Suuntaamme pian Coronet-vuoren huipulle. Siellä aiomme käyttää punaista ketjua tuodaksemme legendaarisen Pokemonin Dialgan tähän maailmaan. Dialgan avulla voimme muuttaa aikajatkumoa aivan niin kuin haluamme, ja meillä todellakin on selvät suunnitelmat sille, kuinka aiomme käyttää tätä mahtavaa voimaa eduksemme. Tule paikalle, jos haluat nähdä, mitä tämä kaikki kova työmme voi saada aikaan. Kukaan ei tule enää väheksymään Team Gloria tämän jälkeen. Haluan kertoa vielä yhden asian ennen kuin lähdemme. Näetkö tuon paneelin? Siinä on nappi, joka vapauttaa kaikki aiemmassa huoneessa olleet Pokemonit. Emme tarvitse niitä enää, joten sinulla on lupa päästä ne vapaaksi. Kun kerran jaksoit tulla tännekin asti, odotan näkeväni sinut myös vuoren huipulla. Jos tosiaan uskot vieläkin voivasi pysäyttää meidät, valmistaudu erittäin vaikeaan maastoon ja pitkään matkaan. Hyvästi. He ovat todellakin suunnitelleet kaiken erittäin tarkkaan. Kaikki heidän operaationsa käyvät järkeen. Minun olisi pitänyt tajuta jo aiemmin, että Mivassa on jotain hämärää. Kun hän puhui minulle aiemmin omista tiedonlähteistään selittämättä sen enempää, hän tarkoitti ryhmänsä jäseniä. Hän myös etsi erittäin intohimoisesti tietoa Sinnohin myyteistä ja varsinkin Dialgasta. Cynthia myös mainitsi hänen käyttäytyneen oudosti siellä raunioilla. Kuinka pystyn olemaan näin sokea tälle kaikelle? Turha murehtia sitä nyt. Minun on pakko kiirehtiä, sillä koko maailman kohtalo on minun käsissäni. Voin vielä pysäyttää heidät. Vapautan vain nämä Pokemonit täältä ja lähden sitten kohti Coronet-vuoren huippua. Tämä se on. Coronet-vuoren huippu häämöttää. Täällä Team Glory aikoo siis toteuttaa pahat aikeensa. Täällä kaikki loppuu, mutta myös alkaa. Nykyinen aikajatkumo tuhoutuu ja uusi, mahtavampi aika saapuu. Nauti tästä maailmasta vielä niin kauan kuin voit. Kaikki tulee pian olemaan aivan toisin. Historia, nykyaika ja tulevaisuus tulevat muuttumaan. Silloin Team Glory ei ole enää vain rikollisryhmä. Team Glory tulee olemaan ikuinen legenda. Viivi tullaan muistamaan mahtavana taiteilijana. Crusheria tullaan pitämään maailman mahtavimpana painijana. Zack tullaan nimeämään ihmiskunnan mahtavimmaksi muusikoksi. Ja minua ei pidetä enää vain mahtavana johtajana. Minua tullaan pitämään jumalana tässä uudessa ajassa. Miehenä, joka voi hallita ajan hallitsijaa. Team Galacticin suunnitelmista jäljitellyllä, Team Gloryn tekemällä punaisella ketjulla, tulen aukaisemaan portaalin toiseen ulottuvuuteen. Kyllä, siinä se nyt on. Tämä on paha. Tämä on todella paha. Etkö ymmärrä, että tämä johtaa erittäin vakaviin seurauksiin? Sinun täytyy lopettaa tämä hulluus. Jos et itse tee sitä, niin sitten minä teen. Minä kun toivoin, että tietäisit oikeasti paikkasi ja osasit vain ihastella tulevaa tapahtumaa,
Mutta jos kerran aiot häiritä minua tämän kaiken keskellä, niin olkoon. Alat oikeasti käydä hermoilleni. Te 3. Hoidelkaa hänet. Ei kiirettä, Dialga. Tee tehtäväsi aivan rauhassa. Tuo häirikkö poistetaan aivan kohta. Yhtäkkiä kuulen juoksemisen ääniä takapäin. Se on Barry. Mahtavaa, että olet täällä. Meidän täytyy pysäyttää heidät. Apuvoimat eivät kumminkaan lopu tähän. Pian nimittäin myös Cynthia ilmaantuu paikalle. Cynthia, sinäkin olet täällä. Et tiedäkään kuinka helpottunut olen. Cynthia juoksee viereeni ja sanoo auttamansa minua Team Gloria vastaan. Zack, mene sinä hoitamaan tuo ylimääräinen rääpäle. Minä ja Viivi hoidamme kyllä tämän toisen pois alta. Mukavaa, että myös mestari on saapunut paikalle. Saamme päihittää hänet tässä samalla. Luuletko oikeasti, että aiomme hävitä teille nyt, kun koko maailma on vaarassa? Ei tule tapahtumaan. Ottelun jälkeen Barry juoksee vielä nopeasti luoksemme ja parantaa kaikki tiimimme jäsenet. Uskomatonta. Me hävisimme näille 2. Zack näyttää myös hävinneen oman ottelunsa. Kuulkaa te kaikki. Nyt minä kyllä... Hiljaa siellä takana. Taistelun lopputuloksilla ei ole mitään väliä. Tärkeintä on, että saitte Dialgalle enemmän aikaa valmistautua. Kuten huomaatte, Dialga on kohta valmis viemään suunnitelmamme loppuun asti. Kukaan ei pysty estämään minua. Ei Järvitrio, ei tuo lapsi, ei Sinnohin mestari, ei kukaan. Dialga, on aika tehdä Team Glorista legenda. On aika tehdä minusta Jumala tälle säälittävälle maailmalle. Mitä? Mitä oikein tapahtui? Mihin Dialgan aiheuttava portaali oikein katosi? Missä punainen ketju oikein on? Punainen ketju. Se on tuhottu. Kaikki se, mitä aioimme saavuttaa, on menetetty. Miten näin voi tapahtua? Otin kaiken huomioon tätä suunnitelmaa varten. Aivan kaiken. Cynthia, tiedätkö sinä, mitä äsken oikein tapahtui? Cynthia kertoo, etteivät Järvitrion jäsenet tai Dialga ole ainoita legendaarisia Pokemoneja Sinnohissa. On kuulemma olemassa muitakin, vielä ehkä jopa mahtavampia Pokemoneja. Tarkoitatko siis, että joku, jopa Dialgaa mahtavampi Pokemon juuri pelasti meidät sekä samalla koko maailman? Joku, jopa Dialgaa mahtavampi Pokemon. Minulle tulee vain ja ainoastaan yksi mahdollinen vaihtoehto mieleen tuosta kuvauksesta. Kaikki suunnitelmamme tämän maailman varalle ovat siis menneet pieleen. En voi sallia tätä lopputulosta. Minä kostan tämän. Team Glorin jäsenet, pidätelkää mestaria. Minä haluan murskata tämän lapsen aivan itse.
Riittääkö jo? Hävisit! Kaikki rikokset, jotka olet tehnyt, johtivat vain tähän. Hyvä on. Myönnän tappioni. Dialga. Se näyttää jotenkin vihaiselta. Kumminkin. Aivan kuin se odottaisi minun sanovan sille jotain. Onko Dialga siis vieläkin ketjun vaikutuksen alaisena, vaikka se tuhoutui? Tekemämme ketjun vaikutus siis pysyy jonkin aikaa, vaikka se olisikin tuhottu. Dialga, jos kuulet minua, haluan pyytää vain yhtä asiaa. Hyökkää! Aion jättää teidät kaikki tutustumaan toisiinne paremmin. Tiedän, ettei Dialga pysy hallinnassa enää kauaa, joten meillä Team Glorin jäsenillä ei ole mitään syytä pysytellä täällä kauempaa. Jäsenet, aika lähteä! Jätetään tämä kolmikko selviämään tämän legendaarisen Pokemonin kanssa. Team Glory pääsee karkuun taas kerran. Kumminkin, nyt täytyy keskittyä todenteolla Dialgaan. Toivottavasti tämä ottelu saa sen palaamaan takaisin järkiinsä. Pitkän ja haastavan taistelun jälkeen Dialga on päihitetty. Peräytykää! Jotain tapahtuu! Vaikuttaa siltä, että Dialga palasi ennalleen ja palasi omaan ulottuvuutensa. Näiköhän sitä enää ikinä? Cynthia ja Barry molemmat juoksevat luokseni. Barry suorastaan hyppii innosta ja juhlistaa, kuinka siistiä tämä kaikki oli. Cynthia pohtii hartaasti, mihin Team Glory oikein lähti ja mitä he aikovat tehdä seuraavaksi. Älä huoli, Cynthia. Me tuskin tapaamme heitä enää. Kukistimme heidät nyt, ja jos tarve joskus vaatii, pystymme siihen varmasti myös uudestaan. Cynthia nyökkää, mutta vaikuttaa silti kovin mietteliältä. Pienen hiljaisen hetken jälkeen hän ilmoittaa lähtevänsä takaisin kohti Pokemon Liigaa. Pokemon Liiga? Kerkäsin jo melkein unohtamaan sen tämän kaiken keskellä. Minun täytyy vielä hoitaa viimeinen sali ja voin sitten sen jälkeen tulla haastamaan Pokemon Liigaa. Sinun on parasta valmistautua, Cynthia. Cynthia hymyilee ja sanoo odottavansa haastettani innolla. Hyvästelemme toisemme ja hän lähtee kävelemään pois vuoren huipulta. Barry on kerennyt rauhoittumaan vähän. Hän kertoo tarmokkaasti aikomansa päästä Liigaan minua nopeammin ja lähtee tuttuun tapaan juoksemaan pää kolmantena jalkana kohti seuraavaa salia. Barry ei sitten koskaan muutu. Tämä on kieltämättä ollut aivan uskomaton matka tähän asti. Useat kouluttajat, salihaasteet, Pokemon-mestarin tapaaminen.
legendaaristen Pokemonien näkeminen, tietysti myös Team Clawin suunnitelmien estäminen ovat kaikki olleet uskomattomia kokemuksia. Team Clawista puheen ollen, en voi olla ajattelematta heitä. Missä he oikein ovat nyt? Ja mitä he aikovat seuraavaksi?